Ja tänä iltana tässä kokouksessa, tämän avatun raamatun edessä, minä vakuutan sinulle, jos sinä kaipaat ja ikävöit pelastusta, kuule sinä voit pelastua tässä kokouksessa. Ja kokia Jumalan voima niin väkevällä tavalla, että sinä uudesti synnyt Jumalan lapseksi ja tiedät, nyt minä olen pelastettu ihminen. Ei tarvitse käydä sitä keneltäkään kyselemässä, olenko minä mahdollisesti pelastunut vai ei, vaan sinä tiedät sen. Kun Jeesus antaa sinun syntisi anteeksi, uudesti synnyttää sinut elävään uskoon. Ja Pyhä Henki alkaa todistamaan sinun henkesi kanssa, että sinä olet Jumalan lapsi. Sinä tiedät sen. Sanokoon maailma sitten mitä tahansa. Ja toisin ajattelevat mitä tahansa. Se on yhden tekevä. Sinulla on Jumalalta Pyhässä Hengessä todistus, että sinä olet Jumalan lapsi. Ei, että joskus tulisit, vaan että olet. Amen. Raamattu sanoo, että hänen henkensä todistaa meidän henkemme kanssa, että me olemme Jumalan lapsi. Ja Raamattu sanoo, me tiedämme, että me olemme siirtyneet kuolemasta elämään. Tiedämme siirtyneemme saatanan vallasta Jumalan pojan rakkaaseen valtakuntaan. Nyt me tiedämme, että me olemme Jumalan lapsia. Kun ihminen uudesti syntyy ja tai pelastuu, miksi sitä nimitetään? Raamattu käyttää kumpaakin sanaa. Uudesti syntyminen, pelastus, anteeksi antamus, armon vastaanottaminen, armoon sisälle tuleminen. Kun ihminen kokee tämän, niin hän tietää, nyt minä olen Jumalan lapsi. Sillä hän saa Jumalalta lahjaksi. Ensin hän saa lahjaksi syntinsä anteeksi. Se on vain Jeesus, joka antaa syntejä anteeksi. Uskotko sen? Ei mikään kirkkokunta voi antaa syntejä anteeksi. Jos joku kirkkokunta omii sellaisen oikeuden itsellensä ja rupeaa kerskaamaan, että me annamme tässä syntejä anteeksi, niin sellainen kirkkokunta saa romuttua tänä päivänä aivan tuhkaksi ja nousta uuteen elämään. Sillä ei mikään kirkkokunta eikä uskonsuunta, ei minkäänlainen ryhmäkunta, ei minkäänlainen järjestelmä, ei mikään yhdistelmä, ei mikään pappissääty, eikä mikään maasääty, ei mikään sellainen voi antaa syntejä anteeksi. On vain yksi mies, ja hän on Jeesus Kristus. Jumala lähetti vain yhden välimiehen, Jumalan ja ihmisten välille, ja tämä välimies on Jeesus Kristus. Vain yksi mies on kuollut meidän syntiemme tähden, ja hän on Jeesus Kristus. Vain yksi mies on noussut ylös kolmantena päivänä meidän vanhurskauttamisemme tähden, ja hän on Jeesus Kristus, Jumalan poika. Ja on vain yksi mies, joka helluntaina on voinut taivaasta lähettää Pyhän Hengen maan päälle, ja hän on ylös noussut Jeesus Kristus. Ja vain hänellä on valta maan päällä antaa syntejä anteeksi. Ja on vain yksi mies, kenellä on kuoleman ja tuonelan avaimet. Ei kukaan muu ole koskaan voinut sanoa sitä sanaa, että se pitäisi paikkaansa muuta kuin Jeesus Kristus. Hän sanoi, ylösnousut Jeesus Johannekselle, minulla on kuoleman ja tuonelan avaimet. Ja kun minä avaan, kukaan ei sulje. Ja kun minä suljen, kukaan ei avaa. Se on Jeesus Kristus. Ja tämä Jeesus, kenellä valta on taivaassa ja maassa, hän antaa syntejä anteeksi. Sanokoot sitten muut ihan mitä tahansa, se ei muuta sitä tosiasiaa, että on vain yksi syntien anteeksi antaja, Jeesus Kristus, Jumalan poika. Ja me julistamme tätä totuutta syntiselle ihmiselle ja vakuutamme syntiselle ihmiselle, että Jeesus Kristus pyyhkii sinun syntisi pois ja vapauttaa sinut sinun synneistäsi. Ja kuka ikinä tulee syntisenä Jeesuksen luokse, ottaa hänet vastaan ja uskoo häneen Jumalan poikana,
ristiinnaulittuna ja ylösnouseena Jumalan poikana, hän saa kokea tuon ihanan anteeksiantamuksen suloisen rauhan sielussaan ja ihmeellisen levon sielussaan. Onnen, vapauden, masennus häipyy, pelko katoaa, turvattomuuden tunnen, sen täytyy väistyä. Ja tilalle tulee syvä rauha ja turvallisuuden tunne, että minua kannattavat iankaikkiset käsivarret. Ja tuo rauha, Jeesus sanoi näin, minun rauhani minä annan teille. Minun rauhani minä annan teille. Ajattele se rauha, mikä oli Jeesuksella, Kristuksella itsellään täällä maan päällä. Hän antaa sen rauhan ihmiselle, joka avaa sydämensä Jeesukselle. Minun rauhani minä annan teille. Ja ajattele, mikä armo on tänä päivänä omistaa Jeesuksen lahjoittama rauha. Te olette varmaan seuranneet TV:tä ja lehtiä ja radioilmoituksia. Ja huomanneet, ainakin ajattelevat ihmiset, huomanneet, miten maailma pelkää tänään. Miten suurvaltojen johtomiehet, miten ne pelkää. Ja miten ne on varuillaan, miten sormet on liipasimella, että jos tästä pahempi palo syttyisi. Ja ne pelkää, ja pelkää tosissaan, ne pelkää. Ja on kai aihetta pelätäkin. Alkaako kookin sota jo vai eikö? Jonakin päivänähän se alkaa Lähi-idässä, mutta minä nyt ainakin omalta osaltani olisin uskomassa, että ei se nyt ala vielä, vaikka se niin synkälle näyttää. Mutta jonakin päivänähän se alkaa. Sitähän ei mikään mahti voi kääntää sitä historian kulkua, mikä on ilmoitettu. Mutta ajattele, pelastettu ihminen. Raamattu kertoo, että meri ja aallot pauhaavat, eivätkä voi tyyntyä. Ne nostavat rannoille muraa ja mutaa. Mutta ajattele ihmistä, joka on pelastunut. Jeesus sanoo, minun rauhani minä annan teille. Ja kun Jeesus kertoo näistä aikainmerkeistä, mitkä meidän päivinä toteutuvat, eri puolilla maailmaa, nälänhädät, rutot, tulvat, sodat, verilöylyt ja sitten kauhut, jotka yhä enempi ja enempi nousee, niin huomaa, mitä Jeesus sanoo. Kun te näette kaiken tämän, nostakaa pään. Rohkaiskaa mielenne. Teidän vapautuksenne hetki on lähellä. Jeesus ei sanonut, että silloin kun maailma alkaa kuohumaan, kuin myrskyävä meri, ja kun nälänhädät alkaa, niistä alkaa sanomat kuulumaan, niin ei Jeesus sanonut omille, että painakaa silloin päänne alas ja silloin surkaa, vaan sanoi, että nostakaa päänne, rohkaiskaa mielenne. Teidän vapautuksenne hetki on lähellä. Mikä vapautuksen hetki lähellä on, kun lähi-itä alkaa palamaan ja kuu ja aurinko painuu savuverhojen taakse? Mikä vapautuksen hetki silloin on lähellä? Jumalan pojan paluu hakemaan seurakuntansa ylös. Se hetki on lähellä. Ja voi siunattu päivä, kun Jumalan pasunat alkaa soida ja yli enkelin ääni alkaa kuulua ja käskyn huuto kuuluu ja haudat aukenevat ja Kristuksessa kuolleet nousevat ylös ensin ja sitten meidät, jotka olemme täällä, jotka olemme elossa, jotka olemme jääneet tänne, muutumme silmänräpäyksessä ja nousemme häntä vastaan yläilmoihin ja Raamattu sanoo, saamme aina olla Herran kanssa. Kuulkaa, nyt teidän pitää tulla hyvälle tuulelle äkkiä, jossa on rauha sydämessä. Muuten mä lähden kotia ja otan laukkun ja lähden mamman tykönsä, että keitälin ne mulle kahvit. Siellä oli niin synkkä kaapusta väkeä, etten minä viihtynyt siellä. Minä en viihdy synkkien ihmisten seurassa, en totta totisesti.
Minä viihdyn siellä, missä elämä sykkii. Amen. Millä sydämet sykkii Jeesukselle. Missä rakastetaan Jeesusta ja rakastetaan elämää, minkä Jeesus lahjoittaa. Siellä minä viihdyn. Missä on syntisiä ihmisiä jonkottain, jotka sanovat suoraan, että minä olen syntinen ja minä haluan pelastua. Minä olen epäonnistunut, avuton ihminen. Minä haluan löytää Herran, silloin minä olen kuin kotonani. Mutta jos on sellaisia omahyväisiä fariseuksia, kulkevat ryntäpystysi, tuokin tuollon, tuokin tommonen, mikä luulee olevansa. Tulis meille, niin näkis oikein kunnon porukka. Mua rupee oksettaa, kun mä tapaan tämmösiä kavereita. Minä en takuulla viihdy niiden porukassa. En millään. Minä oikein inhoon semmoista omaa vanhurskautta ja itse riittoista omaa hyväistä kristillisyydeksi nimitettyä ideologiaa, jossa ei ole elämää. Mutta kun oikein reilu syntinen, joka sanoo, että minä olen tämmönen ressukka ja raukka. Tein minusta ole tähän mennessä tähän kummempaa vielä tullut. Mutta kyllä minä haluan pelastua. Ja löytää elämä, jossa tämmöiselle syntiselle annetaan. Niin voi miten suloista on olla siellä joukossa. Siellä Jumala pääsee tekemään työtä näiden ihmisten keskuudessa. Ja Jumala alkaa pelastamaan niitä. Ja antamaan syntejä anteeksi ja luomaan uutta elämää. Eihän Jeesus voi luoda uutta elämää muuta kuin sinne, missä tunnustetaan, että minä tarvitsen uuden elämän. Ja se muuten näkyy ja vaikuttaa, kun Jeesus luo uuden elämän. Siellä Ivalossa, kun meillä oli kokous viime sunnuntai-iltana, siellä tuli ihmisiä esiin. Niihin olosuhteisiin nähden, niin siellä tuli paljon. Siinä melkein aivan ensimmäisenä, kun niitä alkoi ihmisiä tulla tähän, joka halusi pelastua, tulee eräs rouva, hyvin siististi pukeutunut, komialainen nuori rouva. Ja siinä hän itkee seisoessaan siinä Jumalan kasvojen edessä. Ja siinä moni muukin itki syntisyyttään. Hän meni sinne sielunhoitohuoneeseen toisten mukana. Mutta minähän lähdin vasta maanantaina, kun kone lähti sieltä vasta kello 14.20 sieltä kentältä, niin minä olin siellä. Mikä se nyt on se tunturi, missä me olimme, Saariselkä. Niin kerkesi tulla viestit sinne Saariselälle jo sitten sieltä Ivalosta. Tämä rouva oli viinakaupassa myyjänä. Maanantai-aamuna hän käveli, niin kuin työaikana mennään, niin hän käveli viinakauppaan, niin kuin oli ennenkin mennyt. Mutta hän ei mennytkään myymään suomalaisille kristityille viinaa, vaan hän meni hakemaan lopputiliä. Ja ensimmäisenä pyysi päästä johtajahuoneeseen. Ja sanoi, että minä olen eilen iltana tullut uskoon ja nyt minä lopetan tämän ammattini ja minä haluan lopputilin. Johtaja sanoi, että kyllä se tuo ylivainiolaisuus sinusta lähtee, että älä nyt turhia puhele. Mene myymään tuonne vaan niin kuin ennenkin. Sitten, ei, minä olen pelastunut. Minä en myy viinaa enää. Ja, mutta se ei oikein vaan tahtonut se johtaja noin vaan siihen yhtäkkiä nyt suostua. Tämä oli sanonut, että no joo, jos ei se nyt muuten auta tämä, että te usko, niin pitäkää mun puolen kuukauden palkkani sitten, mutta minä lopetan nyt. Ja minä olen varma, että tällä viikolla on Ivalon pienessä kylässä tiedetty, että siellä on nyt tämmöinen henkilö tullut uskoon. Kyllä sehän menee kuin kulovalkia siellä tämmöinen tieto. Kun Jeesus pelastaa ihmisen, ei ainoastaan, että hän lopettaa itse oman ruumiinsa myrkyttämisen ja sielunsa myrkyttämisen, mutta hän ei voi enää toisillekin jakaa myrkkyä. Kuinka voisi pelastettu ihminen toisia ihmisiä myrkyttää? Sehän on rikos jo. Lain edeskin mun mielestä se pitäisi olla jo rikos. Myrkyttää toisia ihmisiä. Ja myrkyttää omaa ruumista. Ei sitä voi, kun ihminen tulee uskoon ja pelastuu. Me olimme Lahdessa Alpoveljen kanssa tässä. Koska me oltiin? Ei viime vaan edellispyhäaikana. Urheiluhallilla siellä. Siellä oli eräs mies siellä kokouksessa. Hän oli kapakoitsija. Hän ei ollut valtiolla palveluksessa, mutta hän omisti itse koko firman.
ja myi sitä tappavaa ainetta. Sitten hän tuli ja antoi elämänsä Jeesukselle ja pelastui hän kirkkaasti uudesti syntyi Jumalan lapsiksi. Hän oli kertonut sitten sen jälkeen, että minun liikkeessäni ei ole koskaan vielä ikkunalla ollut että alemyyntiä. Tiedättekö mikä alemyynti? Se on Ruotsista tullut tämä. Alennusmyyntiä. Sanoi, että minulla on aina riittänyt kapakassa jonot, mutta sanoi, että nyt tulee oveen lappu, loppuun myynti. Ja sitten se päättyy. Kuule, kun Jeesus pelastaa ihmisen ja hän uudesti syntyy Jumalan lapseksi, niin ensin tapahtuu pesu täällä sisällä. Täällä muuttuu hallitus. Piru saa kaikki ne vehkeineen ja kampsuineen ja kimpsuineen ja rämpsyineen ja helistimineen ja tuomioistuimineen. Se saa lähtöpassit sieltä. Ja sitten Jeesuksen Kristuksen Jumalan pojan veri pesee kaikki vihollisen kynnenjäljetkin ihmisen sielusta. Ja sitten sinne laskeutuu Jumalan siunattu pyhän hengen rauha ja elämä ja puhtaus. Ja sitten se vaikuttaa ulospäinkin. Taloa ruvetaan ulkoakin päin sitten korjailemaan, kun hallitus on sisälle muuttunut. Aletaan sitten paiskimaan näitä tämmöisiä tappavia asioita ihmisen elämästä pois. Kun Jeesus pelastaa ihmisen, niin kuin monetkin siellä Etelä-Pohjanmaallakin, niin ne vetelää piippua niin, että jos ne sylkäsis tielle, metsätielle, niin kettukin hyppääs mettää, jos tuli samaa polkua, kun niin haisee pikiöljylle sylkikin. Ei kettu tykkää pikiöljystä, eikä. Mutta kun Jeesus pelastaa ihmisen, niin kuule se piippukämäkin lentää niin pitkään, että kuule, kun se ikinä saa mennä. Ja sillä ei tule edes voi leipää tuonne joen pintaan, kun se mennä lötköttää siellä. Ei. Mä tiedän, kun mun isäni oli niin kova piippumies, 50 vuotta vetänyt piippua, ja mä muistan, kun sillä oli puukko sitten aina, niin kuin vanhan kansan miehillä oli aina lonkalla. Se otti sen puukon ja sen piipun tohon, ja sitten sillä puukolla krapas sieltä piipunpesästä irki, mitä sinne oli jäänyt niitä palojätteitä. Ja sitten hakkas noin. Ja sitten toisessa poskessa se vielä nousi, tämä toinen poski, kun se sitten niitä piipunperiä. Ja kun se syljeskeli sitten, niin sehän oli ihan niin kuin pikiä, mitä siitä jäi sitten. Ei ollut niin väkevää masorkkaa Suomessa, että olisi riittänyt. Piti vielä nekin kravata puukolla sieltä. Mutta kun Jeesus pelasti, se jäi. Viina jäi. Ja kaikki muukin jäi. Kun sydän puhdistui. Jeesuksen sovintoveri pesi sydämen puhtaaksi ja pyhä henki tuli asumaan sinne, niin talo ulkoa päinkin siistittiin. Ei sillä, että sillä hankittiin autuutta tällä ulkoa päin siistimisellä. Autuushan tuli lahjana Jeesukselta tänne sydämiin. Mutta eihän Jeesus sitten enää tällaisia myrkkyjä, ei minkäänlaisia myrkkyjä, eihän Jeesus sitten enää käytä, että tämä talo tuhottaisi, vaan Jumalan parantava voima alkaa tehdä työtä ihmislapsessa. Hänen henkensä raitistuu ja puhdistuu. Sielu puhdistuu ja raitistuu. Ja Jumalan pyhän hengen voima alkaa tehdä parantavaa työtä tässä ihmisruumiissa, että voi koko olemus parantua ja tulla täysin terveeksi. Sitä tekee Jeesus. Ja tällaisen Jeesuksen minä tunnen. Ja hänen kanssaan minä olen 40 vuotta kulkenut samaa matkaa. Eikä meille ole vielä riita tullut Jeesuksen kanssa yhtään kertaa. Jos virheitä ja puutteita on ollut, niin ne on ollut täällä, mutta ei koskaan hänessä. Minulla on tässä lehti, joka tuli meidän postilaatikosta joku päivä sitten. Tuossa on suurin otsikoin, parannuin mielisairaudesta ja oikein kauniin suomalaisen rouvan valokuva. Eihän Suomessa olekaan muuta kuin kauniita rouvia. No niin. Tässä on järkyttävä kertomus. Tässähän ei ole kaikki. Mutta tässä on jotakin maailmaa. Tämä ihminen oli jo pienenä lapsena jäänyt orvoksi.
Muutaman vuoden vanhana joutui pois kotoansa. Ja siellä hänestä kasvoi pelokas, itseensä sulkeutuva, aina pelkäs toisia ihmisiä, kaikkialla. Koska hän ei saanut nauttia sitä lepoa ja rauhaa ja turvallisuutta, minkä lapsi saa nauttia, jos hänellä on isä ja äiti, jos ne ovat terveitä ja raittiita ja rakastavia. Tämä lapsi ei kokenut sitä. Sitten hän tuli aikuiseksi ja avioitui. Mutta hän ei ollut uskovainen eikä tiennyt uskosta tietysti mitä enempää kuin mieskään. Sitten avioliitossa, koska hän oli aina, kun hän oli tämmöisenä orpona kasvanut, niin hänellä oli aina epäluulo sitten toisia ihmisiä kohtaan. Se oli syntynyt se epäluulo, koska hän kasvoi aina näin pelokkaana. Kun hän meni avioon, niin hänellä oli pelko myöskin miestänsä kohtaan. Aina pelkäsi, että mies pettää häntä niillä urheiluretkillä ja muilla, missä mies kulki, niin aina epäluulo täällä vaan, että mies pettää. Ja ruumiillinen kuntokin oli, terveys oli tavattoman huono. Ja eräänä päivänä mielisairaus iskee häneen. Hän viedään mielisairaalaan, tuodaan pois, viedään mielisairaalaan, tuodaan pois. Häntä pidetään sellaisessa lääkehumalassa, että hän ei tiedä toisinaan tästä maailmasta yhtään mitään. Kaikki näyttää pimeältä ja menetetyltä. Siihen sisältyy paljon asiaa. Minä kerron nyt sitten sen ratkaisevan tapahtuman. Hän oli tässä vähän ennen tätä tapahtumaakin, hän oli ollut aivan sekaisin. Meillä oli Alpo-veljen kanssa Kouvolassa kokoukset. Ja tämä hänen miehensä olisi halunnut tuoda hänet sieltä mielisairaalasta kokoukseen. Mutta lääkärit ei antaneet lupaa, niin sanoi, että ei tule kysymykseenkään, että tätä ihmistä viedään. Tämä mies ei antanut periksi. Hän vain pyysi vain, että minä haluan viedä vaimoni sinne. Mutta kun hän oli niin sairas, niin siihen oli vaikea saada sitä lupaa. Ja lopulta lääkärit suostui sillä ehdolla, että tämä mies kirjoittaa allekirjoituksen paperiin, että hän on omalla vastuullaan lähtenyt kuljettamaan tätä vaimoansa sieltä sairaalasta pois. Toi hänet sinne Betanian rukoushuoneelle, se toimistoon. Olimme siellä sen paikallisen saarnaajan kanssa, Alpo-veljen kanssa, tämä mies ja tämä vaimo. Ja kun hän tuli ovesta sisälle sinne, niin minähän heti näin, että tämähän on mielisairas tämä ihminen. Hän oli niin säälittävän näköinen. Voi järkytys, miten säälittävän näköinen hän on. Ja sitten sain kuulla, että hän on vielä 3 lapsen äiti. Siinä me sydämen tuskassa rukoilimme Jumalaa, että Isä Jeesuksen Kristuksen nimessä vapauta tämä ihminen. Minä siinä olin tullut sanoneeksi, minä en muista sitä itse ollenkaan, mutta tässä lehdessä näkee olevan, että minä olin sanonut hänelle, että sinussa on 3 syntiä, jotka sinua hallitsee. Mustasukkaisuus, katkeruus, viha ja mikä se oli se 4. Ja hänhän oli niin sydämensä pohjasta vihannut anoppiansa, että hän on tuottanut heidän perheeseen kärsimystä. Tuskin hän sitä oli tuottanut, mutta hänelle oli tullut semmoinen lusku. Ja hän oli niin katkera ollut kuin ikinä voi olla. Siinä, vaikka hän oli silloinkin lääkehoidon alla ja melkein sekaisin, mutta hän kuitenkin tajusi niin paljon, että hän siinä itsekseen Jumalalle tunnusti katkeruutensa, vihansa, mustasukkaisuutensa ja mikä se 4. lie. Ja kun siinä sitten rukoili, Jumalan voima kosketti tuota onnetonta naista ja hän vaipui siinä hiljaa siihen rukouskanslian lattiaan. Hänen viehensä vei hänet autossa sitten takaisin ja luovutti sinne mielisairaalaan. Minä en muista tarkkaan, oliko se vain viikko tämän jälkeen hän pääsi sieltä pois, terveenä, hoitaa kotinsa. Ja siitä on nyt kulunut jo 3 vuotta.
Ja hän on onnellinen perheen äiti, niin kuin tästä valokuvastakin näette, jos jostakin saatte tämä Hyvä Sanoma -lehden. Ja kaikki on hyvin kodissa nyt. Mies on uskossa, tämä vaimo on uskossa. Kodissa on lepo, onni ja rauha ja tasapaino. Missä ennen oli ollut vain kauhua ja pelkoa ja kauhua ja pelkoa. Kuule, Jeesus rakastaa syntisiä ihmisiä. Jeesus rakastaa sairaita ihmisiä. Jeesus rakastaa kärsiviä ihmisiä. Ja näyttää olevan joskus niin tavattoman vaikea saada ihmiset uskomaan, että Jeesus rakastaa heitä sydämen lämmöllä ja sydämen rakkaudella ja haluaa parantaa ja pelastaa ja muuttaa elämän uudeksi ja onnelliseksi elämäksi. Usko nyt minua. Minulla on tämä kirja kädessä, joka on ikuinen totuus, joka kertoo, että niin Jumala rakasti maailmaa, että hän antoi ainokaisen poikansa, että kuka ikinä häneen uskoo, ei hukkuisi, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Huomaa, mitä siinä Jeesus sanoo. Kuka ikinä uskoo häneen, sillä olisi iankaikkinen elämä. Kuka ikinä? Suomessa, Afrikassa, idässä, lännessä, etelässä, pohjoisessa. Rikas tai köyhä, oppinut tai oppimaton. Sairas tai terve ihminen. Kuka ikinä uskoo häneen, sillä on iankaikkinen elämä. Iankaikkinen elämä alkaa siitä hetkestä lähtien, kun syntinen kokee pelastuksen ja anteeksiantamuksen. Ja Jumalan henki tulee hänen sisimpäänsä. Siitä hetkestä alkaa iankaikkinen elämä sen ihmisen elämässä. Hän on siitä hetkestä lähtien Jumalan valtakunnan ikuinen kansalainen. Ja sitä kansalaisoikeutta ei pysty mikään mahti maailmassa riistämään pois. Ei kuolema, eikä elämä, ei pimeys, eikä syvyys, ei korkeus, eikä leveys, ei miekka, ei vaino, ei vaara, ei nälkä, ei kuolema. Ei mikään pysty erottamaan Jumalan rakkaudesta, joka on Kristuksessa Jeesuksessa. Jeesus sanoi, että alkaa iankaikkinen elämä. Alkaa iankaikkinen elämä. Ja millä se, jos se on kerran iankaikkinen, niin se on iankaikkinen. Oi ihana pelastus. Amen. Tämä hurmaa vanhan äijän, eikö? Jeesus rakas tuntuu niin kuin olisi eilen syntynyt tähän maailmaan. Tai olisi oppinut kävelemään. Silloinhan sitä oli suuri herra, kun oppi kävelemään ensimmäisen kerran. Polovipöksissä. Kuule, sitä tuntuu, että sitä on suuri herra. Mutta oikeassa mielessä. Armahdettu, syntinen, Jumalan armosta, Jeesuksen omaisuutta, aikaa ja ikuisuutta varten. Halleluja. Ja ajattele, tänä iltana sinä voit kokea tämän ihmeen, kun sinä tulet Jeesuksen luokse. Koet pelastuksen. Ja ajattele, sinä voit parantua. Näiden 3,5 vuoden aikana ihmisiä on minun mielestäni parantunut yhtä paljon kuin aikaisempina vuosina niitä tuli uskoa. Se lääkäri, joka on suunnitellut nuo kyselykaavakkeet, joka tekee sen tutkimuksen, hän ei ole henkilökohtaisesti uskovainen. Hän ei tunnusta, että hän olisi kokenut koskaan pelastusta. Mutta hän kunnioittaa Jumalaa. Hän kunnioittaa pyhiä asioita ja hän on täysin raitissa, hän ei hyväksy alkoholia eikä tupakkaa. Ja hän sanoi näin minulle puhelimessa tässä pari päivää sitten, kun hän soitti Porista. Vai oliko se, kun hän käväsi siinä meillä, en muista. Niin hän sanoi, että siellä on sellaisia tapauksia, että siinä onkin selittämistä, miten nämä ovat tapahtuneet. Jos ei uskota, että Jumala on parantanut. Ja sanoi minulle nyt, kun eilen puhelimessa hän soitti minulle 2 kertaa, niin hän sanoi, että
siinä tulee kyllä olemaan melkoisia asioita ja selittämisiä tässä asiassa. Siellä on niin ihmeellisiä parantumistapauksia. Ja niitä on niitä parantumistapauksia tullut jo niin paljon, kun näitä on jaettu sinne, että hän toivoi, että kun minä täällä Oulussa jaan näitä, niin ottaa sellaiset, jotka ei ole parantuneet. Niin. Eikö se ole kumma asia? Sano, sinun ei tarvitse kalastella yhtään parantuneita ihmisiä. Anna vain sellaisille jo, jotka ei ole parantuneet, mutta kuitenkin ovat olleet mukana kokouksissa. Että tulee vähän tasapainoa tälle asialle. Eikö se ole merkillinen asia? Se on niin väkevä todistus Jumalan voimasta, että ei tule olemaan minkäänlaista mahtia, ei lääkärikunta, eikä professoreita, eikä mitään tässä maassa, joka voi tehdä sen tyhjäksi, mitä Jumala on tehnyt. Koska ne elää ne ihmiset, ne voidaan löytää, niitä voidaan haastatella, niiden kanssa voidaan keskustella, ne voidaan tutkia ja voidaan näyttää toteen. Yhtenä päivänäkin minä tapasin yhden veljen, joo, pistäytyi meillä, kun tuli Seinäjoen kokoukseen. Niin oli toinen jalka, oli ollut paljon lyhempi kuin toinen jalka, niin hän kertoi, että se jalka vaan kasvoi. Ja sanoi, että hän tunsi vaan, kun se lähti kasvamaan ja tuli toisen mittaiseksi, eikä yhtään onnu enää. Kyllä siinä on, kuulkaa, lääketi, jos ei usko Jumalan voimaa, niin on siinä selittämistä. Millä se on jatkettu se jalka? Hypnoosilla vissi. Kyllä siinä saa kuule sormia osoitella, tehdä vaikka mitä, niin kyllä hypnoosit ja sukkeroimiset ei kyllä jalkoja kasvattele. Kyllä se varma asia on. Se vaan johtuu siitä, että Jumalan pyhä henki laskeutuu ihmisen päälle. Ja tuo uudesti luova voima, millä voimalla Jumalahan sanallaan loi näkyväiset ja näkymättömät. Mutta että hänen sanansa kävi toteen, se oli Jumalan pyhä henki, joka toteutti sen sanan, minkä Jumala sanoi. Ja tällä voimalla Jeesus Kristus tänä päivänä pelastaa syntisen ja parantaa sairaan ihmisen. Ja ihminen kokee olemuksessaan Jumalan voiman, kun Jumalan voima koskettaa ihmislasta, niin ihminen kokee sen voiman. Ja voi parantua mistä sairaudesta tahansa. Ja me tulemme hetken kuluttua sellaiseen aikaan, jolloin voimatekojen armolahjakin alkaa vaikuttamaan. Nyt ei, minä en tiedä, että yhdelläkään olisi Suomessa vielä voimatekojen lahjaa. Minulla kaikkien vähiten, mulla on mitään lahjaa, kun ei tahdolla aina unilahjaakaan. Sekin pitää metsästä juoksemalla hakia. Mutta lähitulevaisuudessa tulee olemaan semmoinen päivä, jolloin Jumala löytää jostakin miehen tai naisen, kelle hän uskoo voimatekojen lahjan. Ja se merkitsee silloin käytännössä sitä, että vain sanalla sanotaan rammalle Jeesuksen Kristuksen nimessä nouse ja käy, ja se nousee ja käy. Ja vain Jeesuksen nimessä sanotaan mykälle aukene! Ja se alkaa puhumaan. Ja kuurolle, aukene! Ja se alkaa kuulemaan. Tämä, että nyt paranee ihmisiä. Se ei perustu voimatekojen lahjaan. Kummallakaan meillä ei Alpolla eikä minulla ei ole voimatekojen lahjaa. Se on niin totta, kun me tässä seisomme. Mutta se perustuu, että ihmiset parantuu siihen, että Jumalan henki lepää niin voimakkaana ihmisten yllä ja koskettaa ihmisiä siellä kuulijoiden joukossa. Ja minä en voi järjellä selostaa, miten joku toinen ihminen pystyy hetkessä ottamaan vastaan Jumalan voiman ja kokemaan parantumisen. Jotkut ei, mutta jotkut kokee. Sitä ei voi millään järjellisesti selostaa. Ei edes lääkärit eikä edes uskovatkaan lääkärit. Se on meille kaikille ihme, mutta Jumala vain toimii henkensä kautta sillä tavalla nykyään eri puolilla maailmaa. Ja nyt kun me alamme ylistämään Herraa, niin kuule, ylistä Jeesusta siitä, että hän ristille vei sinun syntisi ja vei sinun sairautesi. Kiitä siitä, mitä hän pyhän hengen voiman kautta tekee sinulle tänä iltana tässä ja nyt. Anna todistus Jeesukselle, että sinä uskot häneen ja hänen voimaansa. Älä veisa valitusvirsiä ja itkuvirsiä, niitä on tämä kansa valittanut jo tarpeeksi kauan. Mutta ylistäpäs Jeesusta, kun Raamattu sanoo, että hän asuu Israelin kiitosvirten keskellä.
Ja kiitos on niiden huulten hedelmää, jotka hänen nimiänsä ylistävät. Ja ne, jotka minua kiittävät, sanoo Herra, ne kunnioittavat minua. Ja Raamattu sanoo, että kiitos on portti ja pelastus on muuri. Kumpaakaan ei näe silmillä, mutta kummakin on olemassa. Pelastus on muuri ihmisen ympärillä. Ja se on lujempi kuin Berliinin muuri ja lujempi kuin Kiinan muuri. Sen läpi ei perkele tule. Vaikka kaikki maailman hornan henget nousis täällä Pohjolassa ylös. Mutta jos sinä olet pelastettu, niin sinun ympärilläsi on pelastuksen muuri. Ja siitä ei saatana kaikki ne joukkoineen pääse läpi. Niin kauan kuin pyhä henki asuu sinussa. Sinä olet tämän muurin sisäpuolella. Ja sitten porttikin pitää muurissa olla, josta kuletaan. Ja Raamattu sanoo, että kiitos on portti. Ja kuka tästä kiitoksen portista kulkee? Pyhä henki! Halleluja! Minä tulen teidän tykönne ja aterioitsen teidän kanssanne ja te minun kanssa. Täytyy olla portti, mistä pyhä henki tulee. Ja sen portin nimi on Raamattujen mukaan. Kiitos, kiitos on portti. Koska sä oot viimeksi aukassut portit? Tänään. Oh, on mulla hieno työtoveri, kun pitää porttinsa auki. Halleluja. Entäs ne toiset, koska sinä oot avannut viimeksi portit ja ylistänyt Herraa? Ja sanonut, että Herra, käy näistä kiitoksen porteista nyt omaan talousi. Muurin sisäpuolen. Ja monet lyövät laimin tämän ja elävät voimattomuudessa. Kun eivät avaa portteja. Nyt me nousemme ylös ja avaamme portit. Kunniaan kuninkaan käydä sisälle. Halleluja. Oh Jeesus rakas. Ja minä tiedän yhtä varmasti, kun minä seison tässä tänä iltana. Minä tiedän, että Jumalan henki lepää sinun ylläsi ja väkevästi lepää. Ja hetken päästä sinä tulet omilla silmilläsi vielä näkemään sen, kun Jumalan voima alkaa toimimaan täällä. Niin sinä tulet vielä näkemäänkin sen, ei vaan, että saat sen tietää. Nä. Ja kuule, alapas nyt ylistämään Jeesusta. Valepas kätesi siellä, missä sinulla on sairautta. Ja moni tulee kokemaan hetken kuluttua, kun Jumalan voima menee sinun ruumiisi lävitse, kun lämmin sähkövirta. Sinä, jolla on kipiä selkä, niin sinä koet vaan, miten sinun selkääsi alkaa lämmittämään, kun Jumalan voima koskettaa sinun selkääsi siellä. Ja siellä voi olla joku syöpäsairas, niin sinä voit tuntia vain, kun lämmin virta menee sinun ruumiisi lävitse kiireestä kantapäähän asti. Ja kun sinä voit hetkessä parantua, taikka parantuminen voi alkaa. Sinä voit tuntia korvissasi Jumalan voiman. Kun Jumalan voima tulee, niin se voi vain paukahtaa kerran, niin kuin eräskin henkilö sanoi. Se paukahti vain hänen korvissansa yhtäkkiä, ja niin hän alkoi kuulemaan. Kuule, nyt ylistetään Herra. Tehköön hän mitä tahansa. Koota oikea kätesi ylös. Todistukseksi, että sinä tunnustat tässä huoneessa vain yhden persoonan arvovalla, ja se on pyhä henki. Ei minun arvovaltaani, ei totta totisesti ei. Ei totisesti ei. Unohda minut, minä pyydän sitä. Mutta tunnusta Jeesuksen ja pyhän hengen arvovalta. Anna kunnia hänelle, kenelle kunnia kuuluu. Hallelujaa. Ja sinä koet Jumalan voiman, kun se pyyhkii sinun sielumaailmassasi ja ruumiissasikin. Jeesus, minä ylistän sinua Jeesus. Minä kunnioitan sinua Jeesus. Minä kiitän sinua Jeesus, että sinä olet laskenut pyhän henkesi voiman näiden rakkaitesi ylle tänä iltana tässä huoneessa. Kiitos Jeesus siitä voimasta, mikä lepää meidän yllämme. Kiitos pyhästä hengestä, kiitos voitelusta. Kiitos, että annat voimasi koskettaa nyt näitä sairaita ihmisiä, Jeesus. Sinä tunnet nämä luotusi paremmin kuin he itsekään tuntevat. Anna voimasi mennä tuolla jonkun sydämen lävitse, Jeesus, juuri nyt. Anna voimasi koskettaa jotakin vatsasairasta ihmistä. Anna voimasi koskettaa jotakin syöpäsairasta, Jeesus, nyt. Herra! Anna voimasi koskettaa jotakin polvivaivaista ihmistä nyt, Jeesus. Herra, anna Jeesus voimasi mennä jonkun päällä, että migreeni katoaa nyt. Jeesus, kiitos, että annat voimasi mennä jonkun selän lävitse.
Herra, sinä tiedät, sinä tunnet. Herra, sinä näet, että siellä on varmasti joku astmasairas, sinä tiedät sen paremmin. Jeesus, aina voimasi koskettaa tätä ihmistä niin, että hän tuntee, Jeesus, että sinun voimasi menee hänen olemuksensa läpi. Jeesus, toimi ihan niin kuin sinä hyväksi näet, Jeesus. Mutta minä kiitän, että sinä toimit Pyhän Hengen voitelun kautta, Jeesus. Herra, sinä et voi perua sanaasi. Minä olen todistanut, Jeesus, sinun uskollisuudestasi. Minä olen todistanut, Jeesus, sinun rakkaudestasi. Halleluja. Ja Herra, minä haluan, että sinun rakkautesi toteutuu näiden ihmisten elämässä. Amen. Jeesus, että nämä ihmiset näkevät, kokevat ja tuntevat, että sinä rakastat syntisiä ihmisiä. Kiitos, Isä, että olet Jeesuksen nimessä kuullut minua. Ja minä vielä kiitän sinua, taivaallinen Isä, jokaisesta, joka tänä iltana saa syntinsä anteeksi. Saa syntinsä anteeksi. Kiitos niistä rakkaista, jotka vapautuvat tänä iltana tässä kokouksessa. Sinulle yksin kunnia. Luota, rakas Jumala, minuun, että siitä, mitä Pyhä Henkäsi tekee, minä annan kunnian sinun pojallesi Jeesukselle Kristukselle. Luota, Jumala, minuun. Koettele minua. Pane minut koetukselle. Niin sinä näet, Isä, että minä annan kunnian sinun pojallesi Jeesukselle Kristukselle. Siitä, mitä Pyhä Henkäsi tekee näille rakkaillesi täällä tänä iltana. Kiitos, Isä rakas. Aamen. Täällä vielä ystävät hetkisen seisovat, niin minä kysyn yhden asian. Kuinka moni tänä iltana haluaa tulla Jeesuksen omaksi? Saada kokia syntien anteeksi antamus, uudesti syntyminen ja pelastus. Ja toivot, että me muistamme sinua nyt rukouksin, että sinä saat kokea, mitä on pelastus ja anteeksi antamus. Saat nostaa kätesi ylös, jos haluat ottaa vastaan Jeesuksen. Siellä ja siellä, Jeesus, jokaista siunatkoon. Minä en pakota ihmisiä tulemaan uskoon, sillä Jeesuksella on vain vapaaehtoisia seuraajia.